Pistä valo päälle. Pistä päälle. Oi ei. Vai vittu laitetaan tää? Vittu tää ei pysy päällä. Mä pidän. Ai. Cadillac Escalade ripustukset tippuu, varo ettei jätkä rupee menee kota nippuu. Ajetaan tieltä ulos, mikä oli tulos? No se, että jätkä oli karvarintaneuro, sen on King Kongi vaan vitun iso gorilla. Meikä rupee hilluun skinien kanssa torilla, niin siitä ei tuu mitään muuta kuin Joensuun mellakka. Tarvitaan pamppu, pyssy ja pellava. Pellava on hyvä eriste seiniin. Meikä ei harrasta skeittiä, meikä harrasta bladea. Ja niinku, tää lähti vähän niinku fintelligenssi, oota, kohta tulee uusi flow. Trillaa, otetaan Itämaa, Miami. Ulkona 19 astetta ei lämmitä, joten meikä vetää koppilla känniä, visu kiinni ja muija kuuntelee. Ja kun meikä alkaa teitä suutelee, niin tiedätte, että voi vittu, oli niin kova menossa. Mutta sille pissalle oikeesti nyt. Niin, oikeesti kyllä. Pissa! Pissalle! Räppiä väisä säältä! Kilsaa saatana. Valo. Ei pysty pidättämään! 27! Vittu jätkä pitää pyöristää sen 20. No niin. Sä oot oikeesti homo. Se on niinku kikkeli. En sano talik veli, vai kulkon huono keli. 0 astetta, tuulikin puskee, mut meikä on silti vittu auringosta ruskee. On ottanut solariumista vähän, solariumista tarkoitan vähän niinku vähän kädettömät vähät. Ja mitä paskasta mä äänistä, meikä rupee Ollapin läänistä. Ei oo Stepa, eikä Radio 0, katsot kanavaa 0, sulla ajo polla. Vittu, tää on liian lyhyttä, sori, nyt lähtee kohta uusi. Oota, mä etin sulle joku toisen biitin. Kalaa, kohta lähdetään kalaan. Räppi on kovaa ja meno hurjaa. Tää on Big Tommy. Oi saatana, vähän täristä. Oi vittu toi sopi tohon biittiin aika vitu hyvin. Niin se on. Tää on Big Tommy. Mä jäässä. Beat rallat, beat sakke. Kaikki ihan jäässä. Hyvinkää vittu. Unit bitch. Peltosaari Ketto. Peltosaari Ketto. Joo. Tää on Peltosaarella. Neekereitä. Peltosaari asuu mustinaapurissa. Tiedätkö mitä? Mulla on kaivurissa 9 millinen. Kaivan sen esiin. Sen jälkeen jätkä menee lyijypetiin. Lituarkku vuorattu nahkalla. Ja tiedätkö mitä? Haise paskalta. Ja kaiken lisäksi et tuu sama multa ikinä mitään respektiä sua kohtaan. Joten vedän kohta sua 9 millistä ottaa. Vielä mennä Comptonäs niinkä suoraan Saksasta. Ja tää jätkä ei puhu paskasta, tää puhuu siitä aidosta asiasta, eli vittu rasiasta. Ja kun tää jätkä saa tuheroon, niin ottakaa ylös numeroon. Meinaan meikä soittaa sille muijalle, ihan sama. Liisalle ja Tuille, oliko sun viime muija Alisa? Nuoli vähän sklittaa, ja sen jälkeen sun munalle sklittaa. Aha! Ja sen jälkeen se lähti. Tää jätkä lähtee kovempaa kuin Annikin vittu tähti. Ja tiedätkö mitä? Ensin pyydät numeroa, sitten pyydät tuheroa. Ja sitten tarjo pari drinkkiä, niin pääse koskettaan Tomi muija hinkkiä. Mä oon aika jäässä. Pakkasäällä. Makonen kuvaa. Oh yeah. Hula manne. Tää on se kertsi. Oh yeah. Mitä vittu? Tää on suoraan se kertsi. Tuo jätkä tulee suoraan sieltä peltsistä. Höröhampaat ei todellakaan kasva. Tää jätkä tulee mennä Romaniasta. Kattokaa ihonväri, ei oo ainakaan musta. Ja tällä jätkällä ei oo ainakaan päässä sitä kusta. Ja tiedätkö mitä? Comptoni edustaa hallituksen perustaa, joten meikä jätkä vetää vähän. Onko mun vuoro? On sun vuoro. Tiedätkö mitä? Sä oot räpis vitu huono. Tarvis taustalle kuoroa, joten tiedätkö mitä? En tiedä. No en mäkään tiedä, joten metsi jatkaa tätä yhtä vitu sama paskaa. Punainen valo, kamerassa rekki, tiedätkö mitä? Se oli mun tekki. No niin, nyt se meni oikein. Tiedätkö mitä tuli liian monta kertaa? Et pysty mua vittu Rudolfi vertaa, koska mä oon 10 kertaa parempi. 10 kertaa sulle arempi. Katon pisuun, suora silmästä silmää. Ja tiedätkö mitä? No vittu tiedä sitä. No niin, nyt meni taas väärin. No niin, me syötään yksin. Valkoiset hampaat, lieton lampaat, tiedätkö mitä?
En tiedä sitä. No niin, valkoiset hampaat, lietonmustat lampaat. Tiedätkö mitä? Tää on meidän Tomi ja mun biisi. Nyt tää vasta oikeesti alkaa lähteä. Ja aina kun mä sanon tiedätkö mitä, niin Tomi tulee siihen messiin. Noniin. Videoskriini, punainen pyörii, taustalla muijia, matolla hyörii, bikinit päällä, hyvä kun tissiä näkyy. Ja tiedätkö mitä? Meillä on vittu näky. No niin, näköovasti on todella hurja. Meillä ei oo koskaan kurja. Aika käytetty riimi, käytti Ramsi yhdessä biisissä. Tiedätkö mitä? Ramsi on vitu homo jätkä. Silloin suussa marisätkä. Pongi pörisee, vesi piippua, ruvetaan grillaa. Illalla Kotkassa ruvetaan chillaa. Mökil kuuma meininki, piipust savuu. Tiedätkö mitä? Mä en tiedä sitä. No niin. No niin. Väisälä vähän räppää meille. No niin. Lähtee. Massa hormoneja, 2 kilon haukkaria. 2 kilon haukkaria, naukkaria. Snagarilt grilliä ja mättöä. Oota vittu mä oon jäässä. Nyt lähtee oikeesti.